Mitä sä niinku hommaat oikein? Eikö taas silittää niinkö? Pikkusen puskemaan aina välillä. Pilkko teki äsken tonne tommosella. Mä vähän autoin sille, kun se meni yritti tonne peiton alle, niin mä tein sille tommosen luolan tonne. Niin, ja sitten vähän painetaan siihen, että voi korosuttaa vähän sen. Pikkusen tämmönen ilmatoilmiö. Vähän niinku kiinni ihmisessä koko ajan. Niin. Nyt kerrankin on akalla aikaa koiralle. Niinkös? Ja siihen. Oi että. Niin. Lapset on nyt tuolla pesässä ja Täpläkin saa olla tossa nyt tossa edessä. Pilkku ei oo nyt niinku moksiskaan siitä, että Täplä on tuolla, mut Pentu vinkasi, niin se pitää nyt lähteä katsomaan niinkö. Täplä on sen verran vanha jo, että kun nuo pennut vinkasee, niin silloin kuulo on mennyt sen verran huonoksi, että se ei näy reagoivan niinku millään tavalla. Et se ei ilmeisesti noita pieniä ääniä kuulu. Ruvetaanko siellä heräilemään? Eikö? Siellä on kuule Pilkku ihan rauhallista. Ne vaan vaihtaa asentoa välillä. Totesin tässä, että kun tämän jalkani kanssa tässä makoilen ja äsken tosiaan hoidin noita penikoita tonne laatikkoon, niin totesin, että kyllä mä laitan ne yöksi edelleen tuohon pahvilaatikkoon. Ja laitan pahvilaatikon tähän, missä se on ollut tähänkin asti, koska mun on tosi hankala tämän leikatun jalan kanssa kömpiä tonne lattialle. Sitten me saadaan nukuttua paljon paremmin, kun Pilkku nukkuu tässä vieressä ja pennut on tuossa yön ajan. Opetellaan tälleen pikkuhiljaa nyt menemään näitä askel kerrallaan näitä asioita, eikä pidetä mitenkään kiirettä näiden kanssa. Sitten taas aamulla siirretään ne tonne lattialle.